Voi päivä, nyt on se pyhäpäivä sunnuntai osa kakkonen. Nyt on, nyt jäi, nyt luetaan silmän yli 24. Nyt. Ja Jumala nimesi kannen taivaaksi tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni toinen päivä. Jumala sanoi, kosoon tuko taivaan kannen alapuolella olevat vedet yhteen paikkaan. Ja niin, että emaa kamassa tulee nähkyviin. Ja niin tapahtui. Jumala nimesi kiinteän tavaran maatsi ja sen paikan, mihin vedet olivat kokoontuneet. Hän nimesi mehvesi. Ja Jumala näki, että niin oli hyvä. Jumala sanoi, kasvaako maa vihreyttä, siementä, kirviä kasvaja ja hedelmä muita, jotka maa päällä kantavat hedelmissä kuin lajinsa mukaista siementä ja niitä tapahtui. Maa versoi vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmä muita, jotka kantoivat hedelmissä kuin oman lajinsa mukaista siementä. Jumala näki, että niin oli hyvä. Tuli itse ja tuli aamu. Näin meni kolmas päivä. Jumala sanoi, tulta valoja! Itäi! Valkanteen! Ehdossa päivän yötä ja olkoon ne merkkeinä osoittamaan määräaikoja, hetkiä ja vuosia. Vähän nyt niin, vähän meitä paljastui, odottava totta. En tiedä. Ja näin, että jakoista ja moikka.